Moi, täällä Minni Pet Shop. Mä oon saanut 2, tai oikeastaan 2 samassa pakkauksessa. Mä tuon sen, ottakaa. Takakansi on tollanen. Ja siinä se on. Hihihi. Joo. Eikö se ole upea? Avaa se. Tuossa. Se tuli lippulappu ja tollanen. Näin. Sitten työnnetään pois. Kilppari on valmis. Minä olen kilppari. Mulla on nyt tällaisia kilppareita. 2. Minä olen kilppari. Sitten täältä tulee toinen apina, joka on lempärinen. Näistä 2 on tää apina mun lempäri. Tällaisia. Näin. Tällainen kiva Mikko. Ja alapina. Ei apina vaan. Mikona on tonne. Tänään kun mä menin tonne, niin mä ostin jääkiekkokammat, koska mä haluan jääkiekon. Se on pojalla jo, mutta tytötkin sitä voi käydä olla. Ja sen nimi on meidän jengillä on koirakissa. Ei koirakissat, vaan karhukissat. Ja sitten täällä on tällainen. Olisikohan täällä jossain sitä mun pakkausta? Mä sain nyt. Eipä olekaan. Ja sitten on kiipesi. Mulla on vaan toi. Mut mä annoin sukarlittarille tonne. Joo. Ja sukarlittarilla on toi pakkaus. Joo. Mut ei mä alla muuta. Moi moi!